edelliseen duuniin verrattuna huomattavasti enemmän vapaa-aikaa, mahdollistaa tekemään, harrastamaan. Sosiaalinen elämä on kyllä huomattavasti parantunut siinä, että kun ei, mulla ei ollut siinä lomitusaikana muuta kuin se, että mä nukuin ja söin ja kävin töissä. Sitten pitikin mennä taas nukkumaan. Tämä on paljon enemmän vuorokaudessa tunteja. Tuntuu ainakin siitä. Jos tulee yhtään fiilis, että tarvii uutta haastetta. Jos sitä ei löydy siitä nykyisestä duunista, niin ehdottomasti vaihtoi virkistä. RTK:sta jäi tosi mukava fiilis, tosi positiivinen. Kaikki hoitu oikein mukavasti ja nopeasti. Ja Jaana oli mun pomo siellä ja hänen sai aina tarvittaessa yhteyttä tosi nopeastikin. Ja ihan WhatsAppissa keskusteltiin niitä näitä, tosi rento meininki ja kuitenkin kaikki hoituja.